Minä olen Jutta Schneider. Olen saksalainen opiskelija, mutta asun nyt Suomessa. Minä opiskelen täällä suomea. Ai niin, minä puhun jo aika hyvin suomea. Vai mitä? Terve! Minä olen Anssi Nieminen. Olen suomalainen. Minä asun Vantaalla, mutta olen työssä täällä keskustassa, Mannerheimin tiellä. Olen tulkki ja kääntäjä isossa kansainvälisessä yrityksessä. Moi. Minä olen Anna Jokela. Minäkin olen suomalainen. Opiskelen yliopistossa historiaa. Tämä ihana mies tässä on Kari. Me asumme yhdessä Tapiolassa. Kiitos, kulta. Minä olen siis Kari Söder. Hyvää päivää. Opiskelen Haaka-opistossa. Se on hotelli- ja ravintolakoulu. Joskus olen myös työssä hotelli Intercontinentalissa. Puhun hyvin ruotsia, englantia, saksaa ja venäjää. Ja vähän ranskaa. Kuka sinä olet? Missä sinä asut? Mitä sinä opiskelet? Miksi sinä opiskelet suomea? Ketkä täällä puhuvat jo vähän suomea? Hei! Terve! Moi. Hyvää päivää. Kuka sinä olet? Missä sinä asut? Mitä sinä opiskelet? Tavataan taas.